Rauta on maankuoren yksi yleisimmistä metalleista ja vesistöissä sitä esiintyy luonnollisesti. Luonnossa rauta esiintyy liukoisena ferrorautana ja hapettuneena vaikealiukoisena ferrirautana, joka näkyy partikkelimaisena sakkana vesistöissä. Tyypillisesti rautapitoisuudet kohoavat heinä-elokuussa lämpötilojen noustua. Raudan olomuotoon vaikuttavat happi, pH, humus muun muassa. Ja hapettuneissa pintavesissä rauta yleensä on tyypillisesti partikkelimaisessa muodossa. Vesistöihin rauta päätyy huuhtoutumalla valuma-alueen kallio- ja maaperästä. Viime vuosikymmenenä on havaittu raudan pitoisuuksien vesistöissä kasvaneen pohjoisella havumetsävyöhykkeellä. Tähän on todennäköisesti useita selittäviä tekijöitä, kuten muuttuneet ympäristöolosuhteet ja maankäyttö. Rauta on myös osallisena laaja-alaisen vesistöjen tummumiseen yhdessä orgaanisen hiilen kanssa. Runsas rauta voi aiheuttaa vesistöissä useita haasteita. Uomissa rauta samentaa vettä ja muuttaa valaistus- ja pohjaolosuhteita. Rautasakka takertuu kasveihin ja sitä voi kertyä partikkelimaisena kalojen kiduksiin. Tietyt raudan muodot ovat myös myrkyllisiä eliöstölle. Vesien käsittely vaikeutuu rautasakan tukkiessa rakenteita. Rauta voi aiheuttaa myös negatiivisia vaikutuksia vesiekosysteemipalveluihin, kuten vesihuoltoon ja virkistyskäyttöön. Jäljärven tulee rautaa valumavesien mukana satoja kiloja päivässä. Se näkyy ongelmana sillä tavalla, että rauta laskeutuu lietteinä tuonne järven pohjaan, samentaa ja tummentaa vettä ja veden läpinäkyvyys on huono. Oikeastaan kaikki, mikä joutuu kosketuksiin veden kanssa, muuttuu ruskeaksi. Rauta on maa- ja kallioperässä vaihtelevia pitoisuuksia. Ratkaisevaa on, miten ja miksi rauta lähtee liikkeelle. Raudan huuhtoutuminen itsessään on luonnollista, mutta ojitus lisää sitä huomattavasti. Jäälissä rautaa huuhtoutuu paljon siksi, että alueella sijaitsee mustaliuskevyöhykkeitä. Mustaliusket on tämmöisiä rautarikkiyhdisteitä sisältäviä kivilajeja, jotka rapautuu helposti. Jäljärven valuma-alue on myös turvemaavaltainen ja tiiviisti ojitettu. Runsaita pitoisuuksia havaintaankin usein just turvemaavaltaisilta valuma-alueelta. Turvemaiden kuivatuksella lasketaan pohjaveden pintaa, jolloin mustaliuskealueilla tai potentiaalisten happamien sulfaattimaiden alueella rikki hapettuu ja syntyy rikkihappoa. Tämä puolestaan liuottaa rautaa ja muita metalleja. Ojitus myös lisää veden virtausta valuma-alueelta vesistöihin, jolloin rauta ei ehdi laskeutumaan, vaan se päätyy suoraan järveen. Jäljissä on rakennettu kosteikoita, putkipatoja, pintavaloitusalueita ja niiden yhdistelmiä. Ne vähentävät ravinteita kyllä varsin tehokkaasti, mutta raudan pidätykseen ne soveltuvat huonosti. Kosteikossa veden virtaus hidastuu ja veden viipymä lisääntyy. Ja lasketusaltaan kohdalla tämä virtaus hidastuu edelleen ja siinä rautahumuskiintoainetta laskeutuu pohjalle ja sitä poistetaan siltä pumppaamalla. Jäljärven päähän on rakennettu peräti 3,5 hehtaarin lasketusallas ja se näyttää tutkimusten mukaan toimivan hyvin. Rautavirtatutkimuksessa on lisäksi testattu puunippuja. Niiden vaikutus on jäänyt hyvin vähäiseksi. Lisäksi on rakennettu pyöräallas ja senkin vaikutus näyttää aika vaatimattomalta. Raudan kiinni saaminen virtaavasta vedestä on todella vaikea sen takia, että rautahöttö on hyvin kevyttä ja laskeutuu huonosti. Aktiivista hoitoa ja huoltoa vaativat rakenteet aiheuttavat lisäksi työtä ja kustannuksia. Tehokkain keino raudan haitallisten vaikutusten hillintää olisi vähentää se liikkeelle lähtöä maaperästä. Veden rautapitoisuuksissa on huomattavia eroja eri puolilla valuma-aluetta. Tällaisten rautahuuhtoman kannalta riskialttiiden ja toisaalta toimenpiteille potentiaalisten kohteiden paikantamisessa kannattaa hyödyntää paikkatietoaineistoja ja vedenlaatumittauksia. Suosimulaattorimallinnuksella voidaan tutkia kunnostusojitusten tarvetta ja sen taloudellista kannattavuutta. Tällä voidaan arvioida ojasyvyyden muutoksen vaikutusta pohjaveden pintaan, valuntaan ja puuston kasvuun. Näin voidaan sitten välttää tarpeettomia ojituksia. Näitä tietoja yhdistelemällä voitaisiin esimerkiksi valikoida kohteet, joilla pohjaveden pintaa voitaisiin nostaa ilman, että puuston kasvu siitä kärsii. Raudan huuhtoutumista voidaan hillitä ennallistamalla metsätaloudellisesti kannattamattomia suometsäalueita. Tätä voidaan esimerkiksi tehdä johtamalla vesiä alueelle tai padottamalla ojia. Näin saadaan nostettua pohjaveden pinnan tasoa ja palautettua hapettomia olosuhteita. Joillakin metsätalousalueilla hyöty voitaisiin saada myös pienemmällä kuivatussyvyydellä. Tällöin voitaisiin padottaa ojia ja nostaa pohjaveden pinnan tasoja.
Raudan huuhtouman ennaltaehkäisy näillä 2 edellä mainitulla keinolla on aina ensisijainen ratkaisu, mutta jos huuhtoutumista ei voida riittävästi hillitä, voidaan rakentaa vesien käsittelyrakenteita rautaa merkittävästi huuhtuviin uomiin. Näiden rakenteiden teho on kuitenkin vaihteleva. Mikään hanke ei voi onnistua ilman toimivaa vuorovaikutusta sidosryhmien kanssa. Hankkeita rakennetaan yleensä toisten maalle ja se vaatii aina maanomistajan suostumuksen. Metsänomistajien kanssa on tarpeen hakea uusia toimintatapoja niin, että metsätalous voi jatkua, mutta ympäristövaikutukset vähenevät. Tutkijoiden kanssa pitää etsiä ja määrittää uusia tavoitteita ja pyrkiä auttamaan niiden toteutumisessa. Lasten ja nuorten kohtaamisella varmistetaan tulevaisuutta. Raudan huuhtoutumista ei voida täysin estää rautapitoisilla alueilla. On kuitenkin tärkeää vähentää raudan huuhtoutumista, hidastaa sen kulkeutumista vesistöissä ja pienentää kuormitushuippuja. Raudan huuhtoutumisen vaikuttavia prosesseja ei kunnolla vielä tunneta. Esimerkiksi mikrobitoiminnan vaikutuksissa on vielä paljon selvitettävää.